Otetaan uaveja päälle. Mielenkiintoista. Mitä niin tuo? Kulee, nyt meillä on kaupalle kaks. Kaupalle kaks. Mitä? Aina tuota liuun jälkeen sulla on uusi pri... Oi, oi, oi! Mitä vittua? Hyvä. Pistin klusterinkin sinne. Ja daunasin. Tapoin. Nice. Mitä? Poikin. Mä tiedän puhuttu keskellä. Tää on tapoin, no niin. Tää on tapoin. Tää on tapoin. Toinen, oikein. Siinä on wipe. Toisaan hyviä. Ihan keskellä. Tulee sun takana. Yeah, I see. No, I'm just trying to dodge. Go ahead. One down. Hyi saatana! Kova! Kova! Tätä! Kova! Hyvä! Toi, white! Käy hakee sieltä! Tätä siikaa tuon! Tapaan yhden! Hyvä! Tää niitä tappaa toisa. Yksitkönen. Meillä on etu. Panssarit pois, se on siinä. Hyvä, neljä. Sen jälkeen. Keskellä. Siinä tornissa. Ei loppaa tää. Daunasin. Mikä mies yksi? Hei, me voitettiin! Ei voitettiin, me voitettiin! Hyvä ilmiö. Tää jää tossa. Voitettiin. Ei vittu, Matti on äijä. Hyvä. Mulla on autoa. Noin. Tuli sittenkin. Joo. Tää on hyvin paikka. Onks toi joku meistä kampuus niinku lavaen? Tapoin. Mistä? Kuka se oli? Nyt on unohda ne nassat, ne jee, saa makea. Ota yhden niistä. Tarvit pois. Ikku. Vaitti. Oi, Rasmalle lähtee tulemaan auton takana. Sun vasemmalle. Kadotin ne. Oletko nyt sen? Joo, hyvä. Oi. Onneksi noin paska ampuja. Oi. Nai. Hyvä. Taas niin. Hyvä. Tuo siinä. Yks vielä. Nyt ehtiikö herättää? Ei. Voitto. Sieltä. Kyllä. Ui. Ja
En tiedä, onko tässä talossa, mutta se on niinku... Ei, se on parikymmentä metriä Matin edes tuolla päin, että seuraava talo. Ei vaipu. Pele. Oho! Kolme takana ottamassa vastaan. Tässä on itseään syöhön tapon. Kyllä. Ei painu silti. Mä otin se pitää. Teammate, where are you? Ei, tulee se kopi takaa, kopi takaa, kopi takaa. Ja toisessa suunnassa tuli kaan pitkä meille. Tulee hyvä hitti, se oli siinä, helppo homma. Noniin, se on. Tapoi. Tuossa toinen kulma. Tuossa kulma. Heitä stanni. En saatu. Kannattu se joutu tulee. That's how you fucking do it, man. Nice. Kräkkäsi. Sait se. Joo. Oh. Helppaan. Siinä sun edessä kiven luona äijä. Tos kiven takana, tos kiven takana. And that's how you fucking do it, man. Missä kohta? Vaihti. Mä tarvitsen kuulia. Joo, kuulun askeleet. Se on tos. That's a win. Ai ai, mun takaa tulee. Joo, tos. Tekee finishing move. Siinä on toinenkin tyyppi. Mitä? Läjäli ilmas vai? Kaunas. Saitsä se? Opa. Voi. Vittu, äijä on kingi. Kyydi. Siellä on vasemmalla yksi kaveri. Yksi enää! Ei voi mitään. Matti, hoida homma. Se on 1-1, Matti. 1-1. Pate kuolee. Joo! Oliko se? Ne tulee ihan just tossa. Taurasi. Voitte. No tossa. Täällä on sit toinen. Tappo. Tossa toinen. Tossa. Oi, joku yritti ampua. Äijä tuli. Voitte. Tuo tulee kolmas. Tapoin. Se on siellä, mä hyppäsin tänne jo vähän eteen. Tosi. Noniin. Ei oo helppoa ollu. Ja sinne siihen ylös. Oho ylös. Tulee suoraan sun syliin. Joutuu tulee suoraan sun syliin. Ja. Nais. Helppoa kun sen osaa. Wow. Meni tonne katolle. A fire sale. Okei, nyt chopperi vaan. Oi, nätti. Sä, revive vaan nyt. Yes! Stannasi. Sä saat sen. The killing move. Eiku se. GG. Kuka missä? Tää tuli! Käydä se siihen katolle. Love. Ja meillä on high groundi. Missä? Tuolla. Joo. Vaihti. Täällä toinenkin. Täällä toinenkin sen takana. Vaihti. Sen olla se, jos vaan voidaan.
Jaa, tapoisin. Quick scope pats nipulla sen vaan. Yeah. Kyllä, kyllä. Tuu äijä hoitee pikku. Kamat, kamat. Jauna sinä on tullut. Mä olko perisen päältä. Kuoli. Tuli tähän ihan meidän viereen. Joo, yksi tänään äijä. Miss? Ah, no niin. Siit saa. Up, down. Okei. Okay. Käyt sä finaalissa kasti. Pats. Paikki, paikki. Lasi rikkoutu. Top. Nice. Pitkästä aikaa. Pitkästä aikaa, pitkästä. Mä en pysty merkkaan. Niin siinä on ihan pitusti jengi. Voi vittu, äijä onkin. Liekeis. We're downish. Tos. Tos. Rehtäri. Tos. Hyvä. Mä saan sen täysin crackkiin, mut se siis odotti makoilee, että tuun tikapuuttilös. Siinä meni 10 000. Pois. Tippa kille. Help me. Sä oot hyvä. Tää tulee kaveri. Äkki. Kaveri. Tos tulee. Kaks äijää. Ja nyt toinen tulee sua kohti. Oi hitto. Oi jehna. Tässä suoraan mun yläpuolella äijä. Okei, tuolta tulee sit. Mä etenen. Oi, mua ammutaan täältä mun suunnasta. Leittaan. Tossa on äijä, sinisen takia. Team wipe. Matti. Oh. Ja. Hyvä. Toinen on crackissa ainakin. Kyllä. Haistakaa. Ei, mitä vittu yksi. Killing movie. Äijä. Make. Oi, nätti. Niillä ei varmastikaan oo selfie. Siinä oli kolmas äijä. Mielestäni. Ne on tuolla. Jaunasin. Toisen boksille. Vai? Älä tää räjätä vielä. Yes! Oh, yes! Oh yes! Kyllä! Voisi hakea se. Oho. Siinä. Ota sen lähempi eka. Hyvä. Hyvä. Kyllä. Oh. Kolmas voitto tänään. Se oli kova. Ei hitto, se pelas hyvin. Tosin. Näyttämä. Kyllä. Näyttämä. Hyvä rotate. Ei näistä oo mihinkään! Voitettiks? Ei. Pistä. Voi! Toinen meni downiin kaasu. Toinen on tässä, mä ajan sen päälle. Tosi. Hyvä Matti! Tosin ajanut sen päälle. Halleluja! Yks downis, yks crackis. Mä käyn ajan sen päälle. Matti, jääksä hei hiilamo. Joo. Oh, downissa, the killing movie. Tapas. Mä oon sun killing movie -valmentaja. No kaksi sun edes, mä luulen. Hyvä. Kuolee sinne, anna mennä. Siinä on jossain ihan. Tää! Tos menee kavereet dediksen päälle ja käy hoitelee. Vaikka. Mistä? Downi. Ah!
Mä oon downis. I'm taking fire! Grenade out! Selfa. Okay. Tos. Hyvä. Molemmat on downis. Mä hyökkään. Okay. Tarjoan myös vastuulle killi. Tait sä sen? Hyvä. Vittu hyvä, vittu hyvä, vittu hyvä. Ota. Joi joi joi, 3 kutia, 3 osumaa. Oi! Kulla, kulla! Vittu sä olet mies! Toini taulis. Ei, siinä on vielä. Noniin! En mä siis huomattaa sun rekkaa vielä. Tässä on 20 metriä siinä. Joo, saa puolta vittu hyvää pari osumaa siinä. Ei vittu, mä kuolen. Hyvä! Killing me! En mä osannut tehdä, mä en jotenkin saanut. Mä ollaan siitä kukaan puhunut. Katon aina sen ilkäämistä. Mä en vittu muistaa. Hyvä. Mä sain toisen kaasutettuun. Viitu hyvä. Tossa on tommonen. Tossa on toinen. Kräkki. Rauteittaa. Hyvä. Tai se molemmat. Vittu. Tää on kyllä hyvä niinku kontrolleri, just se oikeesti niinku se tähtää koko ajan niinku pään korkeuden. Mitä? Vasemmalla älä pinonnut sitä. Lalalalalala. Ei vittu, äijä on ihan vittu king. Have I gone? Oi, mut stannattiin, mut stannattiin, mut stannattiin. Mun takaa jostain, mä en tiedä mistä. Mis kohtaa se on? Täällä on vähän nyrkkiä toimassa, yks on one shotissa. Ah, tässä on kaksi eri tyyliä, hyvä, hyvä, hyvä. Talo ei ole vaipi. Talo ei ole, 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 talo ei